Kansalaisina saamme helposti vain pintapuolisen käsityksen politiikasta, sillä media keskittyy usein henkilöihin ja päivän politiikkaan. Ohitammekin helposti päätöksenteon taustatyön ja toimijat, jotka tutkivat ja tulkitsevat yhteiskuntaa. Ajatuspajat tuovat nämä ihmiset yhteen, vahvistaen siltoja tutkimuksen, julkisen keskustelun ja päätöksenteon välillä. Sosiaalidemokraattisena ajatuspajana Kalevi Sorsa-säätiö kokoaa yhteen yhteiskunnallista asiantuntemusta, jonka avulla voidaan rakentaa hyvinvointivaltion tulevaisuutta. Edistämme yhteiskuntapolitiikkaa, jossa yhdistyvät vapaus, oikeudenmukaisuus ja tasa-arvo. Analyyttisenä edelläkävijänä ratkaisemme tämän päivän ja huomisen ongelmia.